Ettikää tuolta joku leffa, minkä te haluatte katsoa. Käy hakee lasit. Mitä on tää actioni? No vaikka. Hei, mä haluan tsiikaa klipi. No, kuule Håkan, mitä jos tunkin sitä pyllyä mun syliin? No mitä sä selität? No antakaa nyt olla jo. Mulla on sentään muija. Toisin kuin teillä tai täällä yhdellä sankarilla. Mitä viititkö laittaa sen pois nyt? Miten sä laitat tän nettiin? No mä poistin sen jo ajat sitten siellä. No joku laittoi se jako ennen sitä. Kukakohan se on ollut? Idiootti. Unoha se Larin läppä. Se oli ihan typerää. Jos se ja Siidankaan yhdessä olisi lentänyt saman tien pihalle. Onks kaikki ok? Joo, ei tässä. Mä oon just lähes kotiin. No men nukkuu. Hyvää yötä. Näytä. Ai niin, Helena oli jättänyt jotain iltapalauunia. Se käy pois. Joo. Toisen jaksaa aina huolehtia. Iida ansaisi siis niin paljon paremman poikaystävän kuin joku piilohomo. No, Larilla on varmaan vaan huono huumorintaju. No eikö susta ole aika outoa, että se pussaa sua väkisi? No ei, se oli joku se läppä tai jotain, en mä tiedä. Aika outo läppä. Musta voitaisiin kertoa Iidalle saman tien. Päästään eroon Larista. Ei anneta olla. Sotketaan turhaa kaikki elämät. Hei! Mitä sä oot puhunut Jannelle? Miten niin? Se heitti mulle toi ihan ihme hinttiläppää. Tajuut sä, että sun vahtoamisessa niitä epäilyksiä herättää? No, en mä oo puhunut meistä mitään kellekään. Ja mehän sovittiin, että meidän välillä ei voi olla mitään. Vaikka eka haluttaisikin. Ja sä voit luottaa muuhun. No niin mä luotankin. Mut sä ootkin ainoa. Mitä täällä oikein tapahtuu? No, me nyt vaan törmättiin tässä ihan sattumalta. Mä luulin, että sä oot mun puolella. Turha sun on meitä syyttää. Ei me sille mitään voida, jos Matlina lämpöä sulle ja sun videoilles. Tää asia ei kuulu sulle pätkääkään. Tajuisit jo. Jos muija ei kiinnosta, muija ei kiinnosta. Sä et tiedä, mikä Matlenaa kiinnostaa. Ainakin mä näet, että sä oot täällä. Hei, anna olla nyt jo. Älä nyt leikistä suuta. Jos mä opettaisin pojalle, miten naista käsitellään. Tarvin neuvoja miltään kaappihomot.